Tervehdys. Nyt on marraskuu ja joulu lähestyy. Joulupukki uskollisien kavereiden kanssa, Hugo ja Hector, ovat joulupukin kaverina aina. Joulupukki aikoo nytten joulukuun aikana julkaista joulukalenteri joka ikinen päivä. Mitä siellä joulukalenterissa on? Se teidän täytyy katsoa sitten täältä YouTubesta. Ja sitähän ei tiedä, mitä kaikkea kivaa sieltä löytyy ennen kuin tulen tapaamaan teitä jouluaattona. Joulupukin takana on pieni. Joulupukki on jo niin vanha, että joulupukki ei osaa soittaa. Mutta onneksi meillä on musiikkia muualtakin. Laitamme siis pyörimään ennen joulua nyt teille kaikille legendaarisen hienon kappaleen, mistä joulupukki ja Hugo ja Hector aina tykkää. Joulukuussa joka ikinen päivä me näemme.